Tervehdys ja tervetuloa taas Vilin vastaanotolle. Surujen aika, murheita, ihmiset itkee, ei suostu syömään. Mitä se meni tekemään, se Kaijin? No sehän meni tekemään semmoisen, että se poistaa nyt sitten päivityksen, uusi päivitys tulee, niin 1.91, kun se oli Panther 2, Tiger 2 kymppipuolikkaan ja Maus. Ovat heidän mielestään nyt sitten paperitankkeja. Mielestäni kysymys kuuluu, että mitäs nämä sitten on, nämä IS-6, sitä mä en muista mitenkä se meni, mutta ei, varmaan tämä IS-7 kauheasti, Object 120, onko se koskaan edes käynyt Battlefieldillä ja montako niitä on tehty, yksikö. Mä veikkaan, että tästä kyseisen maan lipunauta löytyy kaikista eniten paperitankkeja kuin mistään muualta. No, USA:llakin varmasti jotain saattaa löytyä. Mä en niistä ole tarkemmin tietoinen. En tiedä, onko tää M50. Kuinka paljon sitä käytettiin Vietnamin sodassa? En osaa sanoa. Mutta kyllä musta tuntuu, että jollain muullakin tavalla olisi pystynyt niin kuin tasoittamaan matseja. Ja mitä mä oon pelannut Panteri kakkosella ja Tigeri kakkosella ja Maussilla, niin kuin olette varmaan katsoneetkin niitä videoita, niin en mä nyt niillä ole kyllä mitenkään ylivoimainen koskaan ollut, ja aina turpiin tulee. Eihän tää Maussi liiku mihinkään. Ja tosiaan vastassa on niin kuin ei toisen maailman sodan vehkeitä. Siinä on PMP-1, IS-4, 3, T-54, objektit, IS-7 saattaa tulla vastaan. Ei siis niin kuin M103, T-95, M50, niin eihän niin kuin lähtökohtaisesti eihän niillä pitäisi olla mitään niin kuin mahdollisuuksia kolmannen tason tankeilla, jos puhutaan vaikka toinen maailmansota, vaikka toinen taso, niin uuden sukupolven tankkeja vastaan, niin ei pitäisi olla minkäännäköisiä mahdollisuuksia. Silti kuulemma ne on mukaan niin kovia, että ne se pitää nyt sitten poistaa, kun ei Avrekaan pärjää, tai Konkkueri. Ja niin, jos huomasin sitten Shotgun Dalet, mä jouduin sen ostamaan, että saadaan englannin puun joskus tehtyä loppuun. Kenties, ehkä. Mutta tänään ajattelin jäähyväismatsi Maussilla. Laitoin vielä 150 boosterin, niin Kaitsini saa etsiä oikein helvetin kovan pahan matsin, missä ei varmaan pärjät. Lähdetään pelaamaan. Let's go. Normandia. Kai me lähdetään puksuttaan kohti A:ta, ei tällä toinen on, että lähdetään kiertää. Tuiskohan siellä turpaa, jos me lähdetään kiertää. Ainakin close quarters Maussilla huono. Joo, lähdetään kiertää. Kun ei sillä tuolla pysty peruuttaa ja
sieltä äkkiä joku kiertää kylkeen. Ja niin kuin mä unohdin, että tää on niin ihanan sulosasti liikkuu. Save the mouse luki siihen. Niin. Ei taida olla ainut kuka. Joo, täällä väki pelaa jäähyväismausseja. Mä muistan, että tää on näin saatanan hidas. Aubul vetää siellä aika kovaa. Kymmenen kilsaa tunnissa. Voi mun, anna mun kaikki kestää. Niin, nyt se vähän kiitti, 20. Saas nähdä, miten meidän käy. 7-7 saattais olla kokonaissuora. Mä laitan tästä kolmoselle, niin se ei kiihdy enempää. Kakkosella se jaksaa vetää tuota 10 kilsaa tunnissa tätä ylämäkeä. That's it. Ei edes sitä. Kohta joku tulee mun kylkiä. Mun edessäni on toi sininen. Jaha. You're gonna die! Se kyllä osuu pahasti, mutta tota, ei tarpeeksi pahasti. Se lähti kuin Annikki tähti. Kuka tappoi tuon T-54? No niin, nyt meillä käy huonosti. Varmaan kiertää mun selkää. Ei, se on tossa noin. Ei se tajua ollenkaan, että täältä tulee asiaa enemmänkin. AMX-13 hotti, kiersikö se mun selän taakse? Ei se ampu. Mistä se ampu? Kaupungista. No niin.
Paljon tonne on matka? AMX 13 hotti meni siinä. Sit siellä on se T54 vielä. Se on tuolla. Mä veikkaan, että kohta tulee pommia niskaan. Ollaan me nyt kaksi saatu. Mutta hei, ne on saanut mut jo kerran. Tulee lentokone. Tää on nyt TS7 sitten, niinkö? Eihän mä tälle maada mitään. Nice. Kuoliko se? Kuoli. Se oli se T54. Jaha, jaha, mikäs siellä? Harmi tulee kohta mun kylkeen ja sitten nää. Onkohan se tuo vielä se yksi? Mun mielestä se oli toi äsken, mikä kuoli tohon. Se nähdään pian. Nyt tulee pommia niskaa. Kyllä pitkään putoaa. Ainakin puut lähti tieltä. Tää hidasta tää. Missähän se... Mikä mua edestä ampui. Missähän se on. Se on jossain, mutta että missä? Nyt se täytyisi löytää. Tulee taas lentokonetta. Suihkarin ääni kuuluu. Missähän se on se nyt sitten se, mikä mua ampuu? Eikö se halua tulla mua vastaan?
Todennäköisesti ei. Tässä me ollaan 2 tapettu ja 1 asisti. Niin en mä nyt tätä kauhean ylivoimaisena pidä. Tämän takia, kun tää nyt pitää sitten poistaa. Mikähän se oli? Epäsuora, joo. Missä se vihollinen on? No, ne on tuo meidän pesällä jo raiskaamassa. Niinhän ne on. Jaha. 25T. Mistähän se ampuu sen tuolta? Menikö hän se tuonne enemmän vasemmalle vai? Eikö se tohon puskan taakse? Kun en tiedä varmaksi. Se on tuolla. Näin, mihinkä se peruutti. Täällä voi olla muitakin. Lentokone. Tuli pommi. Hohohohoho. Sen olisi pitänyt tehdä toi liikaa aikaisemmin ja sieltä tulee toinen. T62. Kyljestä ampu. Kato silloin, tommonen oikein dartti. No tää oli kauheasti toisessa maailmansodassa. Siis ihan älyttömästi. Vittu kellää. Naurettavaa. No ei me keretä tota enää tonne. Mennään tällä naurettavalla lentokoneella nyt sitten. Siellä on ainakin yksi lentokone tuolla. Tehdään semmoinen nopea matala sweep, jos keretään niin tuosta. Suihkukoneitakin on vastassa. Saksaa vastassa suihkukoneita.
semmoinen matsi. Ja oli sitten se jäähyväismatsi. Se, että no kolmas, 3 tappoa, 1 assisti. Saatiin vielä Maussille parempaa patruunaakin. Joo, niin semmonen, se nyt, että jos mä ymmärsin oikein, niin ne, keillä se on jo, tai ketkä on aloittanut sen searchin, ne se saa pitää. Kaikki tästä eteenpäin World Thunderiin tulevat uudet jäsenet ja ketkä ei ole vielä grindannut, niin eivät sitä tule koskaan saamaan. Se, että mä en tiedä, että estääkö ne jotenkin, että me ei päästä, kellä on tää jo, niin pelaan enää näillä, ja me saadaan vaan pitää niitä tuo tallissa niin sanotusti. Sitä en tiedä. Mutta siinä tapauksessa tää oli Maussin viimeinen herääminen. Jään kauheasti kaipaa ja en toivon, että siellä joku viisas jossain vaiheessa vaihtaa mielipiteensä ja sanoo, että Maussi takaisin niin kuin Kaitsinin johtoportaasta. Mitähän ne tekee sille, mikä se on se, mulla ei taida näkyä täällä sitä Maussin veljeä, mikä se nyt onkaan nimeltään se, en muista, semmonen samannäköinen kuin Maussi, mutta sehän on joku palkinto viekolla, miten sillekään, mutta katsotaan mitä ne keksii ja mitä tää vaikuttaa ja aiheuttaa. Kertokaa mielipiteenne ja surun valittelunne, jos sellaiselta tuntuu, niin tuohon alas. Kiitoksia oikein paljon. Nähdään pian taas. Se on moi!